No se on moro täältä Tampereelta, moi. Tänään on eduskuntavaalit 2011. Mukana on kaikkea uutta jännää. Meillä on sosiaalinen media ensimmäistä kertaa mukana tämmöisenä varteenotettavana markkinointikanavana. Ja sitten meillä on kaikkia uusia pienpuolueita, niin kuin Piraattipuolue, täällä mukana vaalitaistelussa. Ja sitten on tietysti noi perussuomalaiset, joille on kauheasti povattu tietysti vaalimenestystä. Saa nähdä, miten tässä kaikessa vielä käy. Haluaisin koko Piraattipuolueen puolesta kiittää teitä kaikkia äänestäjiä, teidän arvokkaista äänistänne. Ne ei todellakaan tule menemään hukkaan, vaan ne osoittaa meille, että meillä on kannattajia ja tukijoita ja että meitä tarvitaan tässä maassa. Eli ihan mitä tahansa tässä nyt tapahtuukaan, niin eteenpäin mennään sitten. Mä haluaisin myös kiittää kaikkia, jotka on mua äänestänyt nimenomaan, osoittaneet mulle luottamuksensa, uskonsa. Mä oon tosi otettu, se on ihanaa ja mahtavaa ja odotan innolla jännitän, että miten paljon niitä ääniä sitten lopulta tulee. Sitten on myös tosi mahtavaa, että te nuoret ootte kiinnostuneet piraateista ja sitten niin kuin piraattien kautta politiikasta. On tosi mahtavaa olla osa tällaista tahoa, johon nuoret voi samastua ja sitten kautta niin kuin löytää sellaista omaa jalansijaa yhteisistä asioista päättämiseen. Eli se on ihan huikeeta ja tosi makeeta. Mutta pidetään lippu korkealla, ihmiset. Ja katsotaan, mitä illalla sitten tapahtuu. Se on moro.